Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Jukiohin pariin. Minun nimeni on Hirmuinen Rimpula. Jatketaan tästä, mihin jäimme. Yritetään uudestaan pieksiä toi jätkä. Elikkäs me viimeksi pelattiin Werewolf Packillä. Nyt pelataan sitten Game of Vampires. Vampyyrien peli. Yritetään näillä. En tiedä onnistuuko, mutta kokeillaan. Elikkäs tähän vastustaja yrittää kerätä itselleen sen loitsu viivan täyteen kirjaimia niin, että se lukisi final ja sitten hän voittaa. Mutta viimeksi se päihitti meidät ilman sitä. Se varasti meidän kortin ja hakkas meidät sitten sille. Se ei ollut kovin mukavaa. Ei, minustakaan se ei ollut kovin mukavaa. Tai joskus se vaan, joskus elämä potkaisee sillä viisoppäin persuksi. Ei sille voi mitään. Special summon one vampire monster from your deck, but destroy it during the end phase of this turn. You can only activate one vampire awakening per turn. Okei, sillä on monenlaisia käyttötapoja. Joko me käytetään tää ton vastustajan vuorolla, vähän niinku puolustauduaksemme, mutta sitten se kuolee sen jälkeen joka tapauksessa. Tai sitten me voidaan omalla vuorolla kutsuvassa ja sitten me voidaan yhdistää sen joku, niin sitten me ei menetetäkään sitä. Joo, kyllä, näin se on. Yleensä näin on. Mutta enpä tiiä. Enpä nyt tiiä. Ja samana kataset on ihan läpällä vaan. Tää pelihän ehdottaa siis meitä, että me hakattais sitä nopeasti, mutta mä en tiedä, onko se mahdollista. At the end of the battle phase, if this card destroyed a monster... Jos tämä kortti tuhosi hirviön taistelussa ja lähetti sen hautausmaalle tällä vuorolla, sinä voit kutsua sen monsterin omalle puolellesi. Okei, mutta aika huono. Tällä ei ole hyökkäysvoimaa. Toinen vaihtoehto on tämä. Jos tämän kortin special summonoidaan, niin sinä voit maksaa 500 LP:tä. Sitten sä saat yhden vampyyrispellin tai trapin pakastasi omaan käteesi. Jos tämä kortti on hautausmaalasi, niin sinä voit lähettää yhden vampyyrikortin sinun kädestäsi tai fieldiltä hautausmaalle. Sitten sä voit kutsua tämän kortin, mutta pänissää se, kun se lähtee fieldille. Enpä tiiä. Ihan samaa kutsutaan sen nyt vaikka. En mä oikein tiedä, miten näillä saadaan aikaiseksi, jos yhtään mitään, mutta okei. Ja sit hyökätäänpä vielä tonne. Mitä tää sanookaan? When a monster declares an attack, you can special summon this card from your hand in defensive position. You can only use this effect of Vampire Frowlian once per turn. Once per battle, if your zombie monster battles an opponent's monster during that damage calculation, you can pay LP multiples of 100, max 3000. Your battle monster gains that much attack and defense. If this card destroyed any monster, by paljon joka special summon them from Gavius to your field. Ja sama käytetään tämä. Näin, siinä se on. Se on täällä. Se on hänessään. Aktivoidaan efekti. Elikkä montako se oli? Okei, eli jos mä maksan 900 LP:tä, niin täällä riittää voima hakata tän. Joo. Laskenkohan mä oikein? Ja sama. Laske. No niin, hyvä. Sillä riitti voima hakata se. Joo, se meni sinne. Eipä siinä sen kummempaa. Hei, mitäs tämä on? Kaksi zombimonsteria. Joo, ne yhdistyy. Mitä? Nyt vaan tribute summon, joka tribute... Okei. Okay. You can only use each of the following. Sinä voit ottaa yhden hirviön sinun vastustajan keyltä. Special summon it to your opponent's field in defense position, but it becomes zombimonster. Okei. Okay. Joo,
jos zombihirviö summonoidaan, mistä taan se kevystä, niin nosta yksi kortti. No jaa, tehdään se. En tiedä, onko siinä mitään järkeä, mutta pelataan nyt kun mahdollista on. Elikkä nyt me kutsutaan hänen kortti takas puolustusasemiin, mikä ei ehkä ole kovin järkevää, mutta sitten tämä muutti sen zombiksi ja me saatiin kutsua kortti sitten sen vuoksi. Mitäs täällä ne olikaan? Tämä on vähän monimutkainen pakka, tässä on taas lueskeltava, että mitä täällä nyt tapahtuu. Vielä kun ei muista ulkoa näitä, niin pitää koko ajan lukea ne uudestaan. Okei, nyt minä ymmärtän. Eli sanotaan täältä joku kortti menemään. En minä tiiä. No, nakataan tuo vaikka menemme. Tervemenoa. Tervemenoa, tämä pannu ei muuttanut tänne jäädäkseen. Nyt me voidaan kutsua täältä joku kortti meidän kätöiseemme. Mikäs me kutsutaan apua? Täällä on taas vaihtoehtoja, vaikka muille jakaa. If you have no cards in your field zone. Ah. Field zone, eli se on tää. Okei, joo. Luultavasti. Jos mulla ei ole siinä mitään korttia, ja kaikki hirvet, mitä mä kontrolloin, on zombityyppejä. Minimissään yksi. Ja sama. Tää on vaikka hyvä. Mä tiedä. En tiedä. Kukaan ei voi tietää yhtään mitään. Eikö mä pysty tätä mukaan kutsumaan? Mä eikö mun pitää nyt tämä voida kutsua, käyttää? Nyt mä oon taas ihan sekas. Ja sama. Whatever. Mun mielestä tuossa yhdessä kortissa oli joku sääntö, että mä voin niin kuin käyttää toisen vastustajan zombikortit. Mitä mä nyt en oo ymmärtänyt sitten oikein? If you would tribute a monster for a tribute summon, you can tribute some... tribute, eli tämä ei ole tribute summoni. No niinpä niin justiinsa. Mä ajattelin, että toi edellinen kortti, mikä meillä oli äsken tässä, tämä sama kortti, niin että mä olisin voinut varastaa siltä tämän kortin ja yhdistää sen siihen tuohon mun ime kissa. Vai mikä tuo onkaan? Joo, ei sitten. Ei mennyt nyt nappiin sekään idea sitten, mutta olokoot. Okei, mitä mä voin tehdä täältä? Joo, mä en tiedä mitä mä oon tekemässä, mutta mä teen kaikkia mahdollista. Kaikkia hyvin järkevää. Kaikkein järkevimpiä asioita koskaan.
Mitä minä teen? Minä tapaan itseni näköjään. Okei, tää, eli nyt mä saan heittää mun käteen jonkun kortin. Liikaa vaihtoehtoja. I don't know. I have no idea. En mä tiedä mitä mä näistä haluan. Must be special summoned from your hand companies in one vampire lord. Vampire lord you control. Okei, mikä on vampyri? Tuossa on vampyri lord. Joo, otetaan se vaikka. En mä tiedä. Mä en tiedä enää mistään mitä. Mun pitäisi oikein hiljentyä tunniksi tuijottamaan näitä kortteja ja laskelmoimaan päässäni, että mikä näistä on nyt kaikkein loogisin vaihtoehto. Ei tuo ainakaan. Jumaliste. Mikä näistä on kaikkein loogisin vaihtoehto? Kas siinä kysymys. Ei nyt varmaan antaa mun taas tehdä jotain. Mitäs se antaa mun tehdä? Molemmat käyttäisi. Special summon one vampire monster from your deck, but destroyed during the end phase of this turn, you can only activate one vampire evening inverter. Eli tuossa ei ole nyt järkeä. Activate one vampire kingdom directly from your deck, okay. You can special summon one dark vampire monster from your graveyard. Joo, käytetään tää. En minä tuota halua käyttää. Special summon vai myös skadabaa? Aidoko kai skadabanga? No. Yes. Special summon. Tämä vaikuttaa aika hyvältä. Ei katsota mitä se tekee, he kutsutaan se vain. Effect of Vampire Sucker is activated. Ei chainata mitään. Activate effect of the... Ei! Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu. Mikä? Tää on vasta turn 3. Mä olen aika nopea tänään. Miksi sä käänsit sen kortin? Aikooko sä tappaa tän? Et sä voit tappaa sitä. Minä kiellän sen. Mitähän mä oon taas tein? En mä tiedä. Mä vastaan nyt kaikkeen ei. Ihan sama. Okei, okay, toi taas toi. Eli toi otan nyt damakea sitten seuraavalla erällä. Ei sitten. En ois halunnutkaan sinun ottavan. No nyt käytetään tää, niin se ei koko ajan spämmit tuota. Haluutsä nyt käyttää tän? Hei, entä haluutsä nyt käyttää tän? Entä haluutsä nyt käyttää tän? Entä haluutsä nyt käyttää tän? En halua! Okei, jos ei muu auta. Bla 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 bla. En mä tiedä, kutsutaan toi randomisti, koska mulla ei oo mitään hajua mitä täällä tapahtuu. Okei, käännetäs tää. Joo, hyvä. Joo, mitäs täällä on? Yhä tuo. Nyt me voidaan kutsua täältä. Esim. Tää. When jotain on summonoitut your side with the birdies, kadabunga ja kaakadu, skara. Joo, sinä voit maksaa 2000 LP:tä, special summon discard from your graver.
Vampire's Curse. Okei, nyt me napataan siltä. Noin, eli tuohon se toimi. Nyt me saatiin napata siltä toi kortti pois, koska se, me oltiin muutettu se zombiksi ja meillä oli sellainen sääntö. Okei, mitäs sulla on täällä? Ei niin, se on toi. Me voidaan taas kutsua siltä joku sieltä. Sehän on ihan totta. Totta vieköön totta. Me voitais kutsua se takas tänne. Mun zombit saa 500 ettekkiä joka kerta kun ne hyökkää. Ja sit se menee taas takas normaaliksi. Ja tällä erällä toi tyyppi ei ota damakea. Mä en tiedä miksi mä teen tämän, mutta mä nyt tein sen. joo, mä sain kortin nostaa. Okei. No niin, ja nyt sitten ilmeisesti hyökätään ja yökätään. Okidoki, se saa sieltä jonkun ansait. Ja nyt sä et ota nämä käitä. Joo, ei se ota. Kokeiltiin silti. Etkö sä vois edes vähän ottaa damakia? En minä ajatellut. Ei sitten. Mun mielestä mikäs se olikaan? Tääkö se oli, joka mä kutsuin silleen, että se kuolee sitten jossakin kohtaa? Muistaakseni. Mitä? Ei mitään järkeä. Mitä tässä on järkeä, mitä mä teen? Olen hyvin järkevä peluri. Erittäin järkevästi pelattu, kyllä, kiitos. Okei. Okay. Tämä on kestänyt yli vartin tämä meidän ottelu ja me olemme vasta turn kutosessa. Lännen nopeinta toimintaa. Lännen nopeinta toimintaa, vaikka itse sanonkin. Siinä on sulle kortti, ole hyvä. Nyt mä nostan kortin. Nyt mä voin tästä muuttaa itselle jonkun hirviön. Mikäs hirviö muutetaan? At the end of the battle phase, if this card destroyed any monsters by battle, you can special summon them from GU to your field. Onko se nyt kovin reilua? Apua, meillä on liikaa kortteja. Okei, ja sitten... I don't know. I have no idea. Tässä minä olen. Minä olen kaunis muori. Once per turn you can declare one card type. Your opponent sends one card of that type from their deck to the graveyard. Okei. Okay. Blablabla liikatekstiä. Katsotaan sitten kun katsotaan. Okay.
Select card type. Spell card. Trap cards. Select card to destroy. Mitä? En minä halua tuhota mitään. En minä halua tuhota minun omaa korttia. Ei se ole mukavaa. Eihän. Eihän ole kivaa hakata omaa korttia. Minkä mä heitän menemään? Ja sama, terve minua. Ei tuo ollut varmaan viisasta. Sille kartto sento te graveyard. Mikä tää on? Onks tää mun pakka vai? Ei mä tiiä, tuo vaikka. Okei, okay, joo. Joo, mä en tiedä mitä tää tapahtuu. Jaa, mitäs, heitetäänkö tältä jotain? Joo, no näitä kyllä onkin vähän liikaa. Lalalalalalala. Tuo vaikka tonne. Terve menoa. Terve menoa! Joo, aktivoidaan jotain. No niin, minä saan täältä ottaa nyt jonkun kortin taas. Korpun taas. Ei oteta ainakaan mitään field tommosta juttua. Mikäs fieldissä on tommonen merkki? Okei. Eli ei mitään, missä on tommonen täydenkuva. Joo. Olja kujalla. Mitäs vesias on mun? Täällä on kuuma. Sitä minä vain yritän sanoa. Siksi minun naamoni muuttuu välillä punajuureksi. Lumiukosta punajuureksi. Spesias on mun vain vampirmaista from your wreck, but destroy to the other. Ihan pyllystä. Each time your vampire monster inflicts battle damage to your opponent, gain the same amount of LP. Se kuulostaa aika hyvältä, vaikka tässä olikin jotain muutakin, mutta jos sama, se kuulostaa silti hyvältä. Se fakta ei katoa minnekään. No niin, ja mitäs täällä nyt oli? Is you some monsters with a level that is... owned by your opponent. Forte 6 monster. Once per turn you can detect one material from this card. Then target one card your opponent controls. Send it to the hautausmaa. Joo. Once per turn, if a monster card is sent from the field to your opponent's hautausmaa by a card effect, or a monster is destroyed by battle and sent to your opponent's hautausmaa, you can ottaa tästä yhden materiaalin ja sitten special summonoida yhden hirviöistä sinun fieldiisi defense positionissa. Ymmärsittekö? Hyvä, että ette ymmärtäneet. Mitäs täällä on? You can send one vampire card from your hand or face of field. Okei, joo.
Täältä minä nyt tulen. Minä olen hurja lepakkomies. Aktivoidaan se. Lähetetään täältä jotain meille. Mikä se oli se joku? Tuo. Must be special from your hand by punishing one vampire lord you control. Katsotaan, oliks meillä täällä vampire lord? Eikö meillä ole? Mä oon tehnyt sille jotain, jos mulla on ollut se jossain. Tuossa se, okei joo. No otetaan tää meille vaikka tänne käteen talteen. Jos mä jossain kohtaa ton vampire lordin tonne nakkaan, niin sitten se on hyvä homma. Se on sitten oikein maukas homma, joo. Okei, mitäs nyt? Okei, aktivoidaan sitä. Maksetaan 500 ja nyt me voidaan kutsua tänne vielä yksi hirviö. Kutsutaan sitä vämppyrilordi. Tuosta hankkiudutaan ero. Tässä on vämppyrilordi. Se on tosi voimakas. Ja nyt me voidaan kutsua tää, mutta katsotaan sekaan mitä se aiheuttaa. Kerran vuorossa sinä voit diskartata yhden zombityyppisen hirviön hautuujumalle, eli kädestä heittää hautausmaalle. Joo. With a level less than the discarded zombie. Mä oon sitten special summon that target. Okei. Okay. Okei, okay, mutta se ei nyt maadu tänne. Eikö hetkinen maa? Eikö niin mun pitää pänissätä tää? Okei, okay, joo. Juu, joo. Mm. paljon. Tää on vieläkin vuoro 6. Tää on kestänyt kohta puoli tuntia tämä ottelu. Tällaista tämä on. Okei, okay, mikä me diskartaan? Tää vauva vaikka. Sori vauva, sun aikasi on tullut. Ei, miksi mä sen heitin? Nyt mä saan näin surkean kortin kutsua. Ei se haittaa, me voidaan käyttää. Eikö emme voida tältä käyttää sitä? Joo, me ollaan käyttää. Tuo oli huono veto. Mä unohdin jo nyt sen, mitä mä just luin, että se on alempi leveli se kutsuttava kuin minkä mä heitin. Eli kun toi oli level 3, niin mä sain kutsua vaan ton kissan. Se oli virhe, mutta olkootkin sitten. Plus 2. 2 plus level 6 monsters if you... Okei, okay. Ei vielä. Nyt hyökätään vaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Jotain todella kamalla voi tapahtua, mutta jos tapahtuu, niin tapahtukoon. Hakataas tällä vaikka tuota. Oi, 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 oi. Sieltä tuli vähän meille life pointseja. Ohohoho. Näin se pitkä odotus palkitaan. Näin se pitkä odotus palkitaan. Kesti siinä melkein puoli tuntia, mutta se oli aika puhdas voitto, sanotaanko näin. Meidän LP:t, life pointit, joo, life pointit oli plussalla. Bakura, oletko kunnossa? Hei, missä minä olen? Sinä olet ystäviesi kanssa nyt, pakupoika. Minä olen iloinen, että Bakura on kunnossa. Millennium Ring on ihan kuin minun pusleni. Siinä on muinaista henkeä, joka on riippuvainen jostain muusta, että se voi olla olemassa. Ja vaikka ringin henki onkin paha, niin, ja se kontrolloi Bakuraa hänen tahtoansa vastaan, niin näyttää siltä, että... Se tarvitsee silti Bakuran selviytyäkseen. Mutta on eräs pieni ero Bakuran ja minun välilläni. Ja mikä se on nää? Spirit, minun tavarani sisällä on minun ystäväni. Ja sinä ja minä, me aina autamme toisiamme. Tapahtui mitä tapahtui. Sinä olet hän, joka auttoi minua, kun minun isoisäni oli ongelmissa. Ja nyt minä aion auttaa sinua pelastamaan maailman pahuudelta. Minä lupaan, että yhdessä me keksitään salaisuudet tälle muinaiselle menneisyydelle ja kuinka sinä saat sinun piilotetut voimasi ennen kuin Marik ottaa ne. Koska sinun kohtalosi on minun kohtaloni ja me voitamme. Juuri niin, olet tämän uikis. Se oli aika kova dueli, mutta kiitos yhteistyömme ja korttiemme sydämen, me oltiin parhaat. Nyt me mennään round 2:lle.
Ja me pistetään kaikki peliin. Näis se on. Usko pois. Jos et usko, niin usko edes huviksesi. Selvä. Se onkin hyvä. Kyllä varmaan tästä lähtien, jos ei tyyliin eka dueli kestäisi vaan joku 10 minuuttia, niin tämä onkin ihan hyvä tälleen, että jos mulla yksi dueli kestää tämmöisen 1,5 tuntia, niin ei sitten kuvata toista perään, koska se voi helposti mennä niin, että se uhkaa kestää sen tunnin, kun ei sitä koskaan tiedä, niin eipähän tule sen kanssa. Tämmöisiä, välillä tehdään tämmöisiä pätkäjaksoja. Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa, jossa me annamme tälle tyypille turpa. Se on hyvästi ja heippodei. Hei.